jos sä uskallat tehdä virheitä matikassa, niin sit sä oot valmis menemään AMK-valintakokeeseen. Tämä ajatus tuli mulle tänään extempore mieleen siitä, kun mä itse laulan kuorossa. Ja meillä ei ole mitenkään semmoinen millään tavalla ammattimainen se kuoro. Ja sitten meillä on aina välillä esiintymisiä. Välillä menee aivan penkin alle. Ja sitten totta kai se siinä hetkessä harmittaa, että ei onnistuttu. Mutta se on vähän sellainen, että jos ei voi laulaa väärin, niin ei voi laulaa kuorossa. Ja mä mietin, että valintakoen matikassa on vähän sama, että jos on sillä lailla, että on tosi tärkeää se, että ei tekisi ollenkaan mitään virheitä ja että voi olla, että on vielä tärkeää sekin, että ei yhtään menisi paniikkiin eikä yhtään jäätyisi jossain matikan koetilanteessa. Jos se on semmoinen ehdoton kriteeri, josta vaan ei malta luopua, niin silloin ei voi mennä AMK-valintakokeeseen. Koska ihmiset tekee muutenkin koko aika virheitä. Totta kai koetilanteet on jännittäviä ja tällainen ehdottomuus sen suhteen, että jos tekee virheen tai jos ei ole täydellinen, niin se on semmoinen tosi rajoittava tekijä sitten sen valintakokeen kannalta. Niin tässä kun valmistaudut siihen ensi kevään matemaattiset taidot -osioon, niin oot tarkkana siitä, että onko sulla sellaisia ajatuksia, että aina kun sä lasket matikan tehtävä, niin sen pitäisi mennä oikein. Tai sellaista vähän niin kuin varjotavoitetta, että joo, mä harjoittelen ja sitten kun tää sujuu täydellisesti, niin sit mä menen sinne pääsykokeeseen. Koska se on pikkusen semmoinen kysymysmerkki, että palveleekohan se asenne sua sit siellä koetilanteessakaan. Että mäkin olen opiskellut yliopistossakin asti matikkaa, silti mä teen koko ajan virheitä joissain ihan helpoissa laskuissa. Ja joo, semmoisen halusin tässä pompahtaa ja sanoa, että saa tehdä virheitä, kaikki tehdään virheitä. Ja ei kannata odottaa sitä, että laskisi jotenkin täydellisesti matikkaa, että sitten vasta menee sinne valintakokeeseen. Tämä ammattikorkeakouluun hakeminen, että se voi olla myös sellainen tilaisuus, että vähän haastaa sitä omaa perfektionismia, että mitä jos mä voinkin mennä vaikka katsomaan yhden koekerran, vaikka mä en ole vielä ihan täysin valmis omasta mielestäni siihen. Yes. Jos sulla tulee mieleen joku esimerkki siitä, että mikä ehkä omissa harrastuksissa on tämmöinen, missä pitää uskaltaa tehdä virheitä, jotta voi sitä harrastaa, niin jätä vaikka kommentti tähän liven alle, jos katsot sitä nauhalta, tai jos sulla on kokemuksia, että oot käynyt valintakokeessa sillä lailla, että tuntuu, että en ole vielä valmis, mutta ihan hyvin meni silti, niin jätä tähän videon alle kommentti, niin se voi sitten rohkaista jotakuta toista, joka ehkä vähän jänskättää ja jännittää niitä virheitä ja ehkä myös sitä kokeessa jäätymistä. Yes. Mutta eipä muuta. Kiva, että olit livessä mukana, jos olit täällä livessä. Ja kiva, jos katsot tätä tallenteelta. Ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla. Moikka!